tilaisuus, Kodisliigan semifinaali numero 3 on päättynyt. Se on päättynyt, kävi Nilan Basket 6-7, Kataja Basket 59, sarja 2-1 tällä hetkellä. Bisoneille Katajasta paikalla täällä Vesa Mäkäläinen ja päävalmentaja Jukka Toijala, sitten Bisoneista päävalmentaja head coach Greg Gibson ja sitten Antto Nikkarinen. Joensuun Kataja, pelät ensin Vesa Mäkäläinen. 22-4 Bisoneille. Mitä siinä alussa tapahtui? Joo. En varmaan itse en osaa nyt sanoa, että varmaan sitten videot huolla, mutta todennäköisesti ei oltu vaan valmiit pelaa. Bisonit tuli paljon kovempaa ja me oltiin todella heikkoin siinä. Puolusti kovaa ja ei me saatu oikein heittoakaan. 9 menetystä ekalle jaksolle, niin tuo oli sitten tulos. Mutta sitten pikkuhiljaa lähdettiin parantamaan, saatiin puolustustakin kiinni. Ja sitten se oli tiukka, että parissa pisteessä roikuttiin tuossa 5 minuuttia, se olisi voinut olla ihan herkkeli, kun olisi kerran päästy ohi, mutta ei päästy vaan ohi. Ja sitten Antto vielä heti levy kautta 3, niin se oli vähän semmoinen, mikä vähän lamautti meidät siinä. Mutta ei, jos heittoprosentti on luokattoman huono, mitä nyt tuossa on, niin ei, silloin todennäköisesti vastustaa voittaa. Kun todella, muuten oli ihan puolustuksella hyvä peli, ei mitään, hyvä korispeli muuten. Mutta mitä sulla muuten tuo paidan alla, sen verran tuulun näköinen? Se on vähän punttia. Mulla on vähän punttia tossa. Ei, pyyhä siellä. Ajattelin, että on joku erikoinen palautumismoodi, koska sarja jatkuu torstaina. Yksi huomionarvoinen juttu tässä on tilastoissa, puhutit menetyksistä. Niitä oli ensimmäisellä puoliskolla muistaakseni toisella joukkueella 15, toisella 14. Toinen puolisko pelattiin sitten todella kova kontrolli. Oliko tässä puhetta puolella? No varmasti ja kaikki itsekin sen tietää automaattisesti, ei voi vaan syöttää palloa suoraan rajasta yli, että se lähti ihan itsestään liikkeelle se juttu ja ruvettiin vaan pitää pallosta parempaa huolia. Ehkä en tiedä, siinä alkoi varmaan jotain pientä hermostuneisuutta, että tuli niin paljon niitä menetyksiä, mutta ei mitään, tänne tullaan vielä kerran ja saadaan nautti hyvästä hotelliruuista ja bussimatkasta ja jutuista. Niin viitatko tällä, että joudun käyttämään sanaa jos tullaan tänne vielä kerran, niin yövytte siis myöskin Game Fit vitosessa, jos siinä mennään jälleen kerran Forssassa. Kyllä, juuri näin. No, se on hyvä, että Forssassakin yöpyy ainakin yksi korisliigan joukkue tällä kaudella. Onko Vesa Mäkäläisille kysymyksiä? Jos ei, niin kiitoksia tsemppiä torstaille ja oikein turvallista kotimatkaa. Bisoneista Antto Nikkarinen, tänään ihan huikeasemman pelin suuntaan, yksi kauden parhaita, mitä ollaan nähty, kovimpaa mahdollisimman paikkaa. Nähtiin sitä sun gamefacea, joka sulla oli oikeastaan Eurocupissa päällä, tämä iso johtajuutta. Mistä sä ammisit sen tänään se ilmi? No, kyllä noin paris pelistä playereissa on mennyt jo sillä paremmin, että olin sen kuukauden siinä sivussa ja se jäi kesti tosi kauan, että sain niinku jalat takaisin ja pääsi siihen samaan. Kunto en varmaan vieläkään ajan samassa kunnossa, mitä olin alkukaudesta, mutta että kun se kroppa toimii paremmin, niin silloin pelikin luistaa ja itseluottamus on parempi. Ja nyt vasta alkaa niin oikeasti kunnossa. Niin tänään nähtiin sellaisia Antto Nikkarismaisia ratkaisuja, ei pelkästään pallonjakoa muille ja loistavaa puolustaa, vaan sä hait tänään myös omia ratkaisuja. Lähtikö se itsestä vai oliko keskusteltu joukkueen ja valmentajan kanssa? No siitä on vähän itse kukin tullut sanoa, että meillä on niin paljon kaikkia ratkaisuja, että mä oon ehkä vähän enemmän keskittynyt siihen muille pelin tekemiseen ja välillä se on mennyt vähän ylikin ehkä. Ja nyt kun on vähän terveystilanne on mitä on ja äijii puuttuu ja ei ole kaikki parhaat palkit paikallaan, niin sitten pitää itsekin ottaa vähän enemmän heittoja. Ja nyt kans viime pelissä on onnistunutkin jonkinlaista. Niin siinä tosiaan Vesa Mäkeläinen paljon semmoista ystävällistä kuittia, että panit sen yhden oksan kautta, mutta joo, se oli koko sarjan tehnyt mieli kerran, kun Teemu puolustaa mua, niin näyttää vaan, että kaikki suksikaa edestä ja pelata yksi vastaan yksi. Siitä levyn kautta tietenkin yritin tottakai. Tottakai. No. Ja katsotaan. Joo, se on aplodin arvoinen, että toikka tietää hyvin, se ilme ei ollut ihan tommonen kuin se pallo missä. Onko Antolle kysymyksiä? Siellä oli jo hyvä rumpuryhmä viimeksi teidän vieraspelissä. Millaisia odotuksia nyt tähän näin katkopeliin? No toivottavasti saadaan samanlainen porukka, että ymmärrän, että arkipeli ja mitä 7-6 tunnin matka niin on vähän haastava, mutta että se meillä on ollut joka pelissä tällä kaudella vieraspelissäkin jonkunnäköinen faniryhmä mukana. Ja se kyllä niin kuin me arvostetaan sitä tosi paljon ja se tuo sellaista yhtenäisyyttä tähän touhuun ja niin kuin tuo meille lisää voimaa siellä vieraskentällä.
Jos ei Antolle muuta, niin Anto ei muuta kuin palautumaan ja tota Jamie Torstaan, mutta laitetaan. Sittenpä... Vähän valmentajat, head coach, siis Jukka Toijala, Greg Gibson. Jukka Toijala, sulta sama kysymys kuin Vesa Mäkäläiseltä. Se alku 22-4, niin tota, siihen varmaan liittyy vastustajan hyvyyttä, mutta kyllä teillä on niin kova joukkue, että kyllä te yleensä 10 minuutissa vaikka vastaus kuinka kova, niin teette enemmän kuin 4. Joo, varmasti. En usko, että enää jäädä tuommoiseen. Kyllä on katastrofi alku. Alku, että tota, niin, se nyt ei ole varmaan yllätys kellekään, että Bisonit pelaa niin kovalla intensiteetillä ja erittäin kovaa. Tulee kaikkea screenejä läpi ja tota, taistelee ja tappelee, mutta tuntuu, että me niin kuin hävittiin jokainen tämmöinen pieni yksityiskohta siinä alussa, että oli pientä semmoista epävarmuutta, että tota, 9 menetystä oli niin kuin kauhea määrä oikeasti tällä tasolla ja näillä pelaajilla. Kauhea alku tähän peliin, mutta tota, siitä on aika pitkä matka nimittäin tulla takaisin. Niin ja varsinkin vieraissa sitten, mutta joukkue näytti tänään suurta sydäntä. Te tulitte sieltä takaisin, että tulitte oikeastaan, te pääsitte 2 kertaa heittämään pelin johdosta. No ja joo. Ne oli ihan siis in and out heittoja. No joo, tää on momentum peli, niin kuin mä sanoin puoliajalla, että Bisonilla oli momentum ja mä sanoin, että me saadaan se momentum, kun me vaan jaksetaan tehdä töitä, niin tokalla puoliajalla sitten kysymys siitä, että kuinka pitkälle se kantaa. No nyt niin kuin sanottu, niin ne on muutamissa ilmalla olevista palloista kiinni, että siellä oli tosiaan... Kyllä semmoiset asiat tietysti, pelaat on varmaan väsyneet, mutta harmittaa, että tullaan aikalisen, että on piirretty joku peli ja tulee S-syöttö, niin kuin kokeneet pelaajilla menee suoraan sivurajasta läpi, ettei pystytä niin kuin antaa semmoista syöttöä pelille, että päästäisiin ottaa ratkaisuja ja muita. Sitten niin kuin sanottu, niin toinen heittää tota, niin 2 kovaa heittoa sekä Anton kolmonen ja no lopussa Villen kakkonen, niin tietysti oli vähän kosmetiikkaakin, mutta meillä tota, niin vastaavasti niin ne heitot nyt kolis rautaa. Mutta ei tässä niin kuin tila laittaa päätä pensasta. Tämä on upea sarja. Mä sanoin ennen tultiin tänne, että tämä on mahtavaa. Tämä on siis tosi mahtavaa olla tässä mukana. On paljon tuttuja vastapuolella, on maajoukkuepelaajia täynnä kenttä, tietyllä tavalla entisiä ja tuleviakin varmaan ja tota, pitää pystyä niinku reagoimaan ja kyllä mun mielestä tämä sarja, vaikka se Aleksi voi tulla ihan mitä mieltä vaan, niin ansaitsee sen gamepadin ja tullaan tänne ja katsotaan viimeisessä eräs kuka tipahtaa ja kuka nousee sitten voittajana sieltä kanveisista ylös. Nämä on sen niinku finaalitason peli. Tämä on ihan hyvin finaalitason peli ja tämmöisiä lukuja, jos mennään Kreikkaan tai jonnekin muualle, niin tämmöisiä numeroithan siellä tulee sarjoissa. Joo, ei se ole sitä havaita, mitä NBA:ssa vain tässä 120 pinnan, mutta toki siellä on 20. Kyllä, mutta kaikki kunnia, niin kuin Bisonit oli jo tuolla Joensuussa pikkasen aktiivisempi, aggressiivisempi ja kyllä mä niin kuin, että meidän pitää niin kuin kyllä miettiä, että mistä johtuu, että kun he tulee päälle kuin yleinen syyttää, niin meillä on niin kuitenkin enemmän virheitä ja he heittää vapaa heitto. Me ei olla valmiina nyt, siis tämä ei ole missään niin kuin tuomarilinja. Tuomarit hoitaa hommansa helvetin hyvin. On hoitanut koko playoffien ajan, ei mitään sanaa siihen, mutta se, että kun he pelaa niin aggressiivisesti, me ei päästä viivalle silti. Mistä se johtuu ja ne asiat meidän pitää niin kuin purkaa, pitää olla vähän kovempi näissä tota, niin, pienissä tilanteissa. Greg Gibson, quite a turnaround in your team's game phase after game one. Did you see the first game? Huh? In Spain? Yes. They said it there too. Yeah. So quite a miracle. It's a miracle, yeah. I have connections. Coach Gibson, quite a turnaround from game one. All the things you were lacking from game one, your game phase, your presence, Coach Toijala was saying that you're going a little bit harder to every situation than the opponent. Where does that? We talked about it. We talked about it collectively as a team. It's either do that or get ready for the summer. You know, it's we had to turn that aspect of our game around in game two, and maybe now the guys are believing that they're buying into what we're talking about because we're not going to win with offense. I mean, it's just a reality right now. We're going to do the best we can on offense and try to grind it out. And, you know, we're going to make some corrections from some video tonight. But, you know, our presence all season has been on the defensive end. And, you know, I think, you know, the guys are buying into it. And that's what it takes, especially this time of year, to get
to get key wins. You got lots of big performances today, like from Hunter as well, and of course from Mäkäläinen, who's always tough when it comes to crunch time. But mm-hmm. Frank Robinson, mm-hmm. his situation is totally new. Yes. He was your go-to guy number one in Euro Cup, you know, so mm-hmm. now he's your first defensive player. He's the guy doing the dirty work against Trannikko. Yeah, he is, and he's accepted that role. You know, a lot of guys, especially I can say American players, wouldn't accept that role. And he knows he has his limitations. He's still making a few mistakes that put some gray hairs in my head. But I can say this, you know, he's focused in right now, and, as well as everybody. And it just takes a full team to be focused in on what we're trying to do. Like I said, the two great basketball teams fighting right now. It's level of final basketball, but also said that this series deserves a game five. Yeah. You must disagree. Well, maybe it's something to think about for the future. Twiggy might shoot me for this, but maybe seven games. Maybe go to a longer series for these kind of situations. But yeah, you know, It's two heavyweights going at it right now. You know, full 15 rounds basically every single game, and I got to say it's a lot of fun to watch. You know, and I'm just happy to be a part of this because it is 10 guys on the floor every single possession, just fighting it out like it's their last possession of their life, and that's what playoff basketball is to me. That's what it's all about. Minä valmentajalta molemmille aika selkeä viesti vielä, että toivoisivat jatkossa paras seitsemästä järjestelmää korisliigaa. Näillä etäisyyksillä sillä ehdolla, että pelataan kaksi kotiottelua ensin. Kaksi, yksi. Muuten saattaisi olla pikkasen liian raskasta. Kyllä, se on varmasti aika toivottu linja myös kautta useiden seuraajan. Onko valmentajalle, päävalmentajalle kysymyksiä, niin kuin esimerkiksi head coaches? No sen, niin kiitoksia. Kiitoksia erittäin paljon. Thank you, joka toi ala. Thank you.